hetki on koittanut. Aleksander Barkovin uran viimeinen kausi alkaa nyt. Kyseessä on Team Pohjoismaiden franchise NHL26. GM Tammenpää on epäonnistunut Pohjoismaissa tällä hetkellä. 8 kautta vedetty. Kerran ollaan päästy playoffeihin. 2 kautta aikaa voittaa Stanley Cup. Mutta meillä on hyvä nuori runko. Meillä on kova nakki, Sandi Pellikka, nuori tähti ja sit meillä on tämmösiä legendoja, vähän vanhempia pelaajia, niin kuin Aleksander Barkov. Eli viimeiselle 2 kaudelle kaikki on vielä mahdollista. Tässä vielä muistutuksena tämän franchisein säännöt. Mutta nyt on mun aika rakentaa Aleksander Barkoville mahdollisimman hyvä joukkue legendan viimeiselle NHL-kaudelle ja tuoda Pohjoismaihin se Stanley Cup. Tän liven yhteistyökumppaneen toimii NC Esports, Logitech G, jonka kulkeet mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Messissä myös Power, jonka setterisarjan PC, mulla on käytössä mun sisällössä. Messissä myös Red Bull, ja se mini-jääkaappi komeille. Red Bull antaa sivet. Mukana myös HB Promotion, jota kautta totta kai mun merchi pyörii. Siellä saa esimerkiksi tämmösiä voittamaton lippiksiä. Sekä siellä on Eki T-paitoja, voittamaton NRS-huppareita, Maria, kollaria ja mulla on itse asiassa semmonen lätkäpaita kanssa suunnitteilla. Toivottavasti sais kohta teille kanssa julki, mutta näin! Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneen tarjoukset löydät tuolta deskistä. Hei. Hello! Mitä kaikille kuuluu? Eli New York Rangers on voittanut he 8 kaudella Stanley Cupin. Ja nyt, oisko ensi kaudella Pohjoismaiden aika? Mitä chatti on mieltä? Morjesta kaikille. Edelleen blondit hiukset, no joo. Mun piti siis viime liven jälkeen. Mä käyn huomenna aamulla vetämässä. Nyt mä lupaan teille, että tää on viimeinen kerta. Tiedätkö mitä tapahtui? Ihan nyt nopeasti niin kun aloitetaan. Onni rupesi tykkään tästä hiuksista. Se sanoi, että nämä on hyvät hiukset. Sitten mä olin silleen, no pidetään pari päivää vielä. Vähän meni mutkat suoraksi, mutta joo. Okei, mennään heti draftiin ja sitten on vähän sopimuksia, mitä meidän pitää solmia. Mä voin kanssa näyttää tämän joukkueen, moni ei varmaan muistakaan. Ai. Moro. Iso kiitos Avefin 250 sentistä. No moro vaan rakas siitä, niin. Älä kerro Oodalle, että kutsu saa rakkaaksi täällä. Pikki 29, katsotaan onko meillä ketään. Siis fakta on, että nyt kun mennään viimeisiä vuosia tässä franchisessa, niin drafteilla on vähemmän ja vähemmän merkitystä. Ja mä en ole tehnyt yhtä hyvää duunia skauttauksessakaan. Oi! Veikko Määttä, kiitos paljon 10 kuukauden jäsenyydestä ykkösketjuun. Kattokaa nyt, mulla ei ole edes varmoja ei jumalauta, ei oo ketään varmaa pelaajaa skautattu tänne. No, täällä on joku norjalainen, joka pelaa kiekkoa Espoossa. Ehkä voi olla eliittipotentiaalin pelaaja, niin otetaan se äijä. Kato, se oli eliittipotentiaalin pelaaja. No itse asiassa eliitti pieni on ihan ok mun mielestä ykköskierroksen niin kuin lopuksi, ei siinä. Eminem Lives, no niin, just näin. Milloin jäällä? Mä oon nyt ollut jäällä aika paljon, ja ensi unelmajaksosta näette, mä oon ollut ammattilaistakin jäällä, on 3 tiet putkeen. Mennyt yllättävän hyvin, mutta näette sit sunnuntaina. Mutta joo, hei, fokus nyt tähän franchiseen. Täällä on Sihvonen, joku, otetaan kärki eurooppalainen prospekti nyt aina, mitä meille suositellaan. Tehdään näin. Toinen eliitti pieni sieltä, Sihvonen. Mut ehkä niinku tässä vaiheessa näistä pelaajista ei tule enää meille NHL-pelaajia, mutta mä voin saada jotain pelaajia, jolla on trade-arvoa sitten tradeissä, eikö niin? Eli kaikki prospektit käytännössä mitä mä varaan. Mulla on tässä franchisessa sääntö, että mä en saa vaihtaa mun pikkejä niin kun, ennen kuin ne on valittu, tai niistä tulee pelaaja, mutta sitten itse sen pelaajan, niin totta kai voidaan vaihtaa ja yrittää parantaa jengiä. Top 6 pieni. Paljon tulee pienellä potentiaalilla pelaajia, mutta yllättävän hyvä potentiaali pelaajia silti niin kun, jos mä saan kakkoskentän potentiaalilla pienen, vaikka onkin pieni potentiaali, niin 3. kierroksella pelaajan, niin se on mun mielestä ihan jees. Täältä Stiini, ruotsalainen. Onko Petteri Sihmonen? Stiinikin oli top 6 pieni. Alright. Mitäs muuta? 4. kierros. Mikä on sun MP NHL27 kannesta? Hei! Mitä mieltä jengi oli Celebritystä kannasta? Mun mielestä oli törkeän hieno. Siis rehellisesti yksi hienompia kansia. Varsinkin se Deluxe-kansi, mitä mä oon nähnyt viime aikoina. Limber on top 6 pakki pienellä potentiaalilla. Se ei tuu, sillä ei mitään arvoa, ei tuu joukkueeseen. Vähän turha 4. pikki, mutta noita sattuu. Edelleen otetaan vaan aina se korkein mahdollinen pohjoismaalainen pelaaja. Lundqvistikin oli top 6 pakki. Muuten huomenna hei, kello 18
tulee NHL 27 julkaisutraileri, niin mä tuun livettää sen julkaisutrailerin täällä näin. Mulla on 5. kierroksellakin 2 pikkiä. Pikkejä löytyy vaikka kuinka paljon. Oho. Näin. No, se on hyvä saada prospekti. Ehkä täällä joku tuurikin voi käydä. Näitten kanssa. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen Joel! Come on. Hei, miten mä saan varattua? Morjesta Mites Goated streamerilla menee. Paino väärä. Eiku hetkinen, mä oon koko aika. Joel, nyt iso kiitos 5 eurosta. Ja iso kiitos Joel, hei. Joel oli se tyyppi, joka teki editin, miltä Erik Tammenpää kuulostaa selostajana. Iso kiitos Joel sullekin vielä. Ja iso kiitos 5 eurosta. Come on Joel. 7 pakki. No en mä nyt varmaan 7 pakkia varaa, herran jumala. Mennään potentiaalin perusteella. Kato! Kauvosaari, eliitti pieni. No on täällä joku scoutti tehnyt jotain duunia. Näin. Eliitti pieni 5. kierroksella. Toi on itse asiassa aika hullu. Joku iso shatti Joelille, just näin. Tammenpää pitäisi olla kannassa. No niinpä. Unkarilainen Getzlav. Kenneth Getzlav. Aivan loistava. Aivan loistava prospekti. Kenneth Getzlav Unkarista. Siis mikä fiilis? Harmi kun Unkari ei ole Pohjoismaissa. Tuo olisi kyllä Kenneth Getzlav olisi pitäisi saada melkein joukkueeseen. Ai jumalauta. Kenneth Getzlav Unkarista on kyllä yksi leijompi juttu, mitä mä lähden. Täyte aloittaa ja otetaan vaikka... Ei toi oo Puolasta. Puola on jossain jutuissa hyvä, mutta ei ehkä näissä NHL-prospekteissa. Noniin. Simuloidaan koko varaustilaisuus. Näin, semmonen drafti. 3 eliittipientä pelaajaa. Muuten nyt aika pienen arvon sai draftista. Mutta edelleen kyllä nyt isoin... Me ollaan win now modessa. Me ei kauheasti mietitä sitä, että mitä noista drafteista saadaan. Nyt mietitään vaan sitä, että miten tää joukkue voittaa. Joo, anna mun päästä siihen sopimuksiin. Mulla on 1 drafti jäljellä, niin mä voin jotain kykyjä etsiä vielä solmia. Tossa oli aika monella meni soppari. Mutta katsotaan meidän soppari-tilanne nyt pelaajien osalta, koska täällähän on se, tää on se, mikä on kaikki kaikessa. Mulla on palkkakatto on 28 miljoonaa. Alright. Ja kyllähän tässä nyt on runko edelleen, joka voi voittaa Stanley Cupin. Viime kaudella Stanley Cup-finalisteille Vancouver Canucksille Game 7 häviö johettiin viimeisellä minuutilla. Me halutaan se sama runko takas ensi kaudelle. Ja kaikki meidän parhaat pelaajat, huippu- ja eliittipotentiaalin pelaajat on kiinnitetty. Konsta Helenius tarvii sopimuksen. Se on noussut 87. Konsta on hyvä. Nyt oikeesti sitten Lundqvist, joka Leckermäki ja nyt. Alexander Barkov. Ja Perkele! Joel. Mikä Joel! oli sun lempiklippi siinä videos? Mulla oli se Pavel Datsjuk tai se Maanan läpiajo. Joelle iso kiitos jälleen kerran 5 eurosta. Kyllä mun lemppari, niin Datsukin niitti oli joo, ja sitten Josh Manson oli ehkä oma lemppari. Se oli niin random. Eikä dikkäs Mansonista. Josh Manson tulee. Mut joo, eli meillä on Heleniukseen, sitten on Lundqvisti tarvitaan, pelasi 3. parissa meillä viime vuonna. Lekkerimäki tarvii sopimuksen, Barkovi, Aram Ulseen. Eli käytännössä 3.-4. kentän ukkoja tarvii sopimuksen, Pirjeta, Lasse 22-vuotias, se on hyvä potentiaalinen ukko, 2. kentän potentiaalinen äijä. Halutaan ehdottomasti solmia. Oli Raitin läpä ja kärkijärkät vielä, katsottiin playoffeissa. Niin meillä on noihin äijiin 30 miljoonaa palkkakattoa. Alright. Niin. Katsotaan paljon nämä pyytää. Eli esimerkiksi Konsta Helenius. Mä luulen, että me yritetään aika samalla rosterilla mennä kuin viime vuonna, mutta ehkä jos jotain muutoksia voitaisiin. Esim. Niin kuin off-seasonilla vapaista pelaajista ehkä jotain tradeja saada, niin sekin olisi hyvä. Mutta mä luotan aika lailla tuohon viime kauden joukkueeseen. Mutta hei, miten Konsta Helenius pyysi äijät 10 miljoonaa? Halutaanko me maksaa Konstalle 10? 10 on kyllä Konsta aivan käsittämätön. Haluu siirron estävän lausekkeen ja 10. Mutta se on noussut jo 87. Mä voin tarjoa Konsta sulle 9. 9 milliä 4 vuotta. Toi on mun mielestä aika hyvä diili. Mulla ei kukaan pelaaja onneksi tienaa niin törkeästi. Pellikka ja Pettersson tienaa 13. Mulla ei ole mitään Leo Carssoneita täältä viemässä, tiedätkö 20% palkkakatosta. Lundqvisti. Ei voi 3. parin äijät pyytää 7 milliä. Johtuuko tää siitä, kun me menestyttiin viime kaudella, niin sitten nämä äijät pyytää ihan perkeleesti rahaa. Voi. Okei, no mut Barkov vuoden diilillä. Tää on tärkeä kiinni. Se ehdottomasti halutaan Sasha Barkov. Siis 83 overallina eniten pisteitä meillä just playoffeissa. Siis Barkov on edelleen isojen pelejen pelaaja. Ja todennäköisesti nyt uran viimeinen kausi. Sen potentiaali putoaa koko aika, overalli putoaa. Mutta 1 kausi me saadaan vielä 3. sentteri.
Barkovista aika hyvin irti. Se haluaa vielä aika paljon rahaa. 3,4 miljoonaa yksi vuosi, niin toi pitäisi mennä läpi. Mistä näkee sun NHL25 HUT-videot? Täältä kanavalta. Lekkerimäki, Lundqvisti. Joo, ehkä katsotaan paljon nää nelosäestiöitä. Joka ikinen äijä nyt! Lekkerimäkikin. Perkele! Voi teidän Pasin. Pasi joukkueeseen. AVP, kiitos paljon 250 sentistä. Mikä siinä Pasissa on? Oi jumalauta. Hei, meidän veskarit tarvii diilejä. Jos ette ollut viime jaksossa, niin jengi haluaa Pasi Heino. Joku huippuprospekti pelaa San Joseessa. 3 tehnyt 50 pistettä per kausi. Me ei tarvita Pasia jengiä. Vinni pyytää ihan sikana rahaa. Siis kaikki haluu rahaa. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Mutta Vinni oli käytännössä Vesna-tasolla viime vuonna. 35 voittoa, 91 torjuntaprosentti ja 91-5 playoffeissa 7 voittoa. Kyllä Vinni pyytää aika paljon, mutta Vinni on kyllä ansainnut sen. Vaikka overallin nähden, niin aika paljon rahaa, mutta kuitenkin se on tärkeämpää veskareille, että miten ne pelaa. Koska mä oon huomannut, että noilla veskojen kokonaisuuksilla ei välttämättä ole niin paljon väliä. Mä haluan saman veskakaksikon ensi kaudeksi takaisin. Ehkä kokolle mä en tee vielä diiliä, koska se pyysi 2 milliä. Mä luulen, että noita niin backup-veskoja sais kans millille. Mut Kokko, mä haluan kyllä saman veskaduon, tiiäksä. Ne tsemppaa toisiaan. Mulla oli ehkä NHL yksi parhaimpia veskaduoja viime kaudella. Oltiin päästettyjen maalien keskiarvossa koko liigassa, niin eikö me oltu kärjessä runkosarjassa? Niin otetaan Kokkokin tosta. Me maksetaan sitten yhteensä kuin 7-8 milliä meidän veskareille. Se on kyllä suut iso määrä, mutta yritetään pitää tää sama runko. Sitten sama nämä mun hyökkäät. Mä haluaisin melkein pitää saman joukkueen, jolla me viime vuonna, tiiäksä, kuitenkin menestyttiin niin hyvin. Halutaanko me muuttaa sitä niin kuin loppujen lopuksi? Lekkerimäki 3 vuotta, 2,7. Se on aika pieni diili, sen voisit siirtää, jos tarvet. Vitsi teidän Pasin kanssa oikeasti. Ei varmaan Barkko hyväksy tota. Katsotaan hyväksyykö. Lasse Pirjätä. Mä luulen, että Lassen rooli kasvaa. Oli 4. viime kaudella 81 overall nytte. Mutta kun sen potentiaali on siellä, että se voi nostaa jopa lähelle 90, niin ja Lasse pyytää vaan millin diiliä. Lasse oli ensimmäinen, joka pyysi vähän vähempää. Hakansson ehdottomasti pysyy 3. parissa. 3 vuotta, 3 milliä, hyvästä 3. pari äijästä, kehittyvä ukko vielä. 25-vuotias, mutta senkin potentiaali on 2. parin äijässä, että se voi nousta tuosta 81 ylöspäin. Noniin, katsotaan ketkä hyväksyy ja ketkä ei. Näin, eli Alexander Barkov hyväksyy tarjouksesi, noniin, ja Barkov hyväksyy. Joku sanoi, että Barkov ei hyväksy sitä, että diiliä tarjottiin vähän vähemmän, mutta Barkov haluaa voittaa. Miksi et katsoit, ketkä haluaa sopimuksen? Ei sillä ole mitään väliä. Tarjotaan tarpeeksi rahaa kurkkuun, niin jengi jää vaikka väkisin tälle. Kokko ja Pirjetä ja kaikki taitaa hyväksyä. Vinni. Hyväksykö toi Helenius? Heleniuskin hei hyväksy. 9 milliä 4 vuotta. Hyvä Konsta. Konsta otti aika kivan alennuksen. Mutta meillä jää hei chatti, meillä jää 5 miljoonaa palkkakattoa. Ja meidän pitäisi solmittaa Lundqvisti. Mä luulen, että mä tein nyt niin. Mä solmin Lundqvistin. Meillä on täysin sama joukkue ensi kaudelle kuin tälle kaudelle oli. Mutta mulla ei ole kyllä rahaa Lundqvistiin. Mä luulen, että Lundqvistin nyt pitää antaa kävellä. Ai että, tää nyt on vähän huono. Tää on tosi potentiaalinen kaveri. Mä päästän tää UFA-markkinoille. Mutta hei, ei oo kauhean hyvin pelannut. 4 kautta, pisteitä ei tuu ollenkaan, mut 3. pari äijä. No, mulla ei oo rahaa pitää. Mulla ei oo rahaa pitää Lundqvistia. Se ei haluaisi jäädä tähän seuraan. Mä tein ehkä vähän virheen tossa. Mun olisi pitänyt odottaa sen Kokon sopimuksen kanssa. Sitten Kokosta mä olisin saanut ehkä loppumillit tohon. Mutta annetaan kävellä, se pyytää aika paljon, eikä kuitenkaan... Ei se nyt kuitenkaan mikään niinku ihan niinku uskomaton pelaaja ollut, mutta... Tuolla olisi ollut kyllä vaihtoarvoakin. 25-vuotias top 4 pakki, joka pyytää 7 milliä, niin se olisi kyllä saanut treidattuakin aika kivasti. Mä solmin täältä vielä nämä mun vähän arvokkaammat ufat, jos näitä käyttäisi treideihin, tai sitten tietenkin se AHL-jengikin pitää olla jossain vireessä. Ei olisi Lundqvistille mennyt ikinä 5 miljoonaa läpi. En usko. Carssoni. Kukas tää Carsson on? 21-vuotias Magnus Onko... Tiedättekö te Magnus Carssoni? Tietääkö chatti? Paras shakkipelaaja niinku of all time. Shocking GOAT. Onko norjalainen vielä? Ruotsalainen.
Ruotsalainen Magnus Carlsson. Aivan identtinen nimi kaverilla. Loistava. Alright. Ufia, onks täällä top 6 hyökkäjä, top 9? No joo, mä annan noin muut prospektit kävellä, jotka ei ole niin hyvällä potentiaalilla, mutta kaikki nämä, joilla on niinku esim. Top 2 kentän potentiaali tai 4 pakkiparin potentiaali, niin mä pidän nämä tyypit. Näillä voi olla vähän vaihtoarvoakin. Noilla muilla nyt ei ole mitään. AHL top 2 potentiaalin pelaajilla, niin niillä ei tee yhtään mitään. Niin. Shakin pelaaja, kyllä. On goat. Top 9. No top 9 pieni voidaan antaa kävellä. Eliitti pieni. Ufa. Tossa on top 6 pieni. Jos solmitaan nää täältä vielä. Eikö se ole Sakkive? On Sakkive. Just näin. Noniin! Eiköhän nyt ole aika sitten mennä off-seasonille. Ja me tarvitaan tosiaan se 1 pakki. Eli aika pieni vaihtuvuus joukkueessa, mutta silloin kun sä saat voittavan joukkueen tässä pelissä, niin sitä ei saa ruveta liikaa vaihtamaan. Meillä kesti niin kuin, meidän rosteri näytti mun mielestä paperilla monta kautta hyvältä, eikö niin? Jopa ehkä paremmalta kuin viime kaudella, jolloin me taisteltiin jopa niin kuin liigan parhaasta runkosarjasta. Mutta me ei niin kuin voitettu monena kautena, sitten Barkov-jengi ja ennenkin siitä muutamia pieniä muutoksia, niin yhtäkkiä jengi rupesi voittaa. Et sit kun joku tietty jengi klikkaa, kemiat klikkaa, niin sitä ei saa muuttaa. Ja sama Mika Zibanejad, ehdottomasti tuut joukkueeseen nyt tohon apulaisvalmentajan rooliin. Tarjosinko mä nyt oikean diilin sille? Mutta no joo, ei mitään, annetaan se olla. Ja kykyetsijät. Palkataan vielä noin samat kykyetsijät takas, mitä mulla oli. Niin mulla pysyy niinku ainakin siihen viimeiseen draftiin sitten. En mä nyt lisää näitä rupea hommailemaan, mutta pidetään ainakin noi kykyetsijät, mitä mulla oli viime kaudella, niin tähän viimeiseenkin draftiin sitten. Noniin. Kyllähän 5 millillä pitää saada 3. parin äijä. Niin kyllähän se nyt pitää onnistua. Ongelma on se, että kun me tarvitaan nimenomaan se pohjoismaalainen kaveri, ja niitä on vähän vähemmän. Ei ole Gary Kasparov GOAT. Me ei lähdetä puhua Shakista, ja Shakia kiinnostaa niinku yhtään. Shakia kiinnostaa ehkä 4 ihmistä täällä. Reilisesti sanottuna en ole täysin ihastunut tarjoamasi rooliin. Noniin, no mutta ei mitään. Siba tuli apulaisvalmentajaksi, jes. Sama coaching staffi pysyy. Mutta eilen illalla nousi 1700 rating Shakissa Rapidist.chess.comissa. Ai, että tuntuu hyvältä. Mutta joo, nyt sinne free agency. Karl Eerits, Filip Leinonhiemi, Jere Inkinen. Anna tulla vaan. Noin. Ammattilainen kykyjä etsiä linjoilla. Sillä ei ole väliä. Ketä meillä on siellä vaihdettavissa pelaajissa tällä hetkellä. No niin, kiinnitetään vapaita pelaajia. Ketä täällä on? Virhoffi. No täällä on näitä RFAita. Ufa, Stankoven olisi Ufa. Mutta mietitään nyt vaan niitä pohjoismaalaisia pelaajia. Nyt on muuten yksi parhaista free agent-klasseissa, mitä tässä on ollut. Nyt on tosi kovan tasoinen free agent-klassi. Tässä ei ole kauhean monena kautena montaa free agenttia nimittäin ollut. Ei näytä kauhean hyvältä. Puolustajat. Me tarvitaan se 3. parin äijä. Missä täällä olisi? Sölberi. 27. No tässähän se olisi. Pyytää 5,9 milliä. Stian Sölberi. Norjalainen. Tää dominoi just MM-kisoissa IRL:ssä. Top 4 pakki. Aika kiva. Osaa pelaa molempia puolia. Sehän olisi meillä 3. parin ukko, mutta se pyytää 5,9. Me tarvittaisiin vähän enemmän ehkä jotain palkkakattoa. Mutta en mä nyt niinku rupee... Mä en oikein haluaisi myydä ketään. Katsotaan, olisiko täällä halvemmalla. Ei täällä kyllä oo. No jos me halutaan, hei. Nimenomaan 3. pari ja semmonen voittava äijä. Gustav Forsling. Kokemuksella 37-vuotias. Tekee edelleen 30 pistettä kuitenkin. Kanssa. Pelkkä vasen pakki. Forsling olisi semmonen kokenut alemies kaudeksi. Katsotaan... Mä nyt vielä muistutan itteeni, että jos me tarvittiin pelkkä 3. parin äijä, niin mä luulen, että mä otan Forslingin. Muuten mä varmaan otan sen Sölberin. Eli meillähän on, meillä on Edvinsson, Josefsson, Sandi-Pelikka Piiparinen. Siinä on meidän top 4. Ja Hakassonin kaa tarvitaan 3. parin joku. Niin Sölberi voi olla vähän overkilli sinne niin. Ja sit mä tykkään, että jos me otetaan toi Forslingi, niin sit meillä jää palkkakattoa vielä se 2 miljoonaa. Jos me halutaan kesken kauden tehdä jotain moveja, niin saadaan meille kans siihen vähän tommoista
flexibilityä niin sanotusti. Englanniksi. Mikä on flexibility suomeksi? Venyvyyttä. Forcing haluu 2 vuoden diili. No, tarjotaan. Fitsi haluu rahat pois. Se huononee aika paljon ensi kaudeksi, mutta annetaan nyt 2 milliä. 2 vuoden diili, niin me saadaan se. Se voi sitten vaihtaa johonkin pois, jos tarvitaan. Joustavuutta. Niin, venyvyys, joustavuus on parempi. Kyllä, just näin. Hei, eiköhän ne ole siinä. Mennään kauden alkuun, katsotaan mitä pelaajat kehittyy. Mä luulen, että tästä kaudesta mennään tosiaan tässä livessä nyt 9 kausi ja koko 9 kausi joka tapauksessa ja sitten vika jakso pelataan koko 10 kausi. Nämä vikat 2 jaksoa mennään nyt silleen, että ei mennä sitä 2 tuntia kerrallaan, mitä nyt ollaan menty tää franchise, vaan mennään 9 ja 10 kausi. Saadaan vielä 2 jaksoa tähän franchiseen. Meillä on vähän tiukkaa ton palkkakaton kanssa. Ja ensi vuodellehan oli vähän enemmän niitä. Ja oi. Kausikortit. Terve. Onko 80% myyty? Jengi haluu, viime kausi oli sen verran hyvä, että jengi haluu tulla hallille katsoa. Unelma nähdä. Nyt mä olin sanomassa, että unohtui ihan täysin. Mestaruus vai konkurssi? Ei tässä ole mitään konkursseja. Näitä omistajan tavoitteet. Omistaja on halunnut jo pari kautta, että me voitaan Stanley Cup. Vierasotteluiden voittaminen on tärkeää. Hanke 21 vierasotteluvoittoa. Haluan meidän parantavan top 6 hyökkäystämme. Okei, minkä takia eikä tarvita? Haluan, että meillä on vähintään 2 pudotuspeliottelua kotona. Onpa pienet niinku tavoitteet jotenkin. Eli Lyvassa on lyhyt striimi. Mitä? Siis ihan niinku ihan ihmeellisen pientä luottoa. Meillä on sama jengi, joka viime kaudella dominoi. Mutta nyt on kyllä ihan oikeassa toi omistaja, että meiltähän puuttuu top 6 muuten pelaaja. Pitäisikö Lasse? No Kovanakki ehdottomasti ykkösen sentteri. Ja kyllä tää jengi on toiminut parhaiten niin, että meillä on Pettersson, Kovanakki ja onko Lucas Raymond ykköskentässä. Sitten on Helenius, Lundell ja Barkov. Siis, tai Berggren, anteeksi. Toi on hyvä pointti. Joku sanoi chatissa siis, Barkov 2. Viime kaudella piste per peli 3. kentässä täällä. Playoffeissa 11 pistettä. Vaikka on pienempi overall, niin Barkov on semmonen pelaaja tässä pelissä, joka vaan tekee niitä tehoja. Se on niinku rakennettu tämän kortin sisään, että se tekee aina se piste per peli. Vaikuttaa vähän niinku siltä. Niin voidaan testata Barkovia 2. kentässä. Mä luulen, että se voi pelaa ihan hyvin. Sitten on Berggren, Luostarinen, Lekkerämäki. Mä melkein nyt haluaisin antaa Lasse Pirjetalle, ihan vaan, koska se on paljon potentiaalia, niin tuon 3. kentän roolin. Ja Pirjetä, se on 23-vuotias, 82. Se voi ihan hyvällä kaudella nostaa sinne 84 ja 85 ja ottaa vaikka sen Barkovin paikan tuosta 2. kentästä. Ja me voidaan jossain vaiheessa, jos tämä toimittaa 2, niin laittaa Pirjetäkin tuohon 2. Berggren, Olsen ja Samuel Helenius on noussut itse asiassa AHL:sta 4. No me voidaan pitää Helenius tuolla, mikä ettei. Tältä näyttää hyökkäys. No Barkov on vähän huonompi kuin viime kaudella. Muuten tää on aika sama. Ei tässä pieniä muutoksia. Helenius nousi AHL:stä. Luostarinen. Oliko Luostarinen näin huono viime kaudella? Luostarisenkin overall menee vähän alaspäin. Mut ihan ok. Mut pakistohan meillä on sairas. Nyt sitä Lundqvistia meillä ei ole, joka on... Se on huononnus, mutta Forsling tuo kokemusta, semmoista voittamisen kokemusta. Ja meillä on sama top 4 viime kaudella, joka päästi vähiten maaleja NHL:ssä. Alright, ja Emil Vinni oli yksi parhaita veskareita viime kaudella NHL:ssä. Nyt chatti, monta peliä tää joukkoja voittaa runkosarjassa? Kertokaa chatti. Tää on erikoinen. Ehkä overallissa on niin korkeeta, varsinkaan 3.-4. kentässä. Toi Barkko vähän kysymysmerkki. Pakisto on hyvä. Käytännössä alakerta veskari aivan sama kuin viime kaudella. Ja viime kaudellahan, eihän mä edes muista monta peliä me voitettiin, mutta me oltiin toisena koko viime kauden runkosarjassa. Jos tää joukkue ei voita, niin mä räjähdän. Nyt tuli hyvä ajoitus. Kannun aika. Onko kannun aika? Kiitos Kraken 5 kuukauden jäsenyydestä. Come on Krakeni. Iso kiitos. Sandi Pelikka varakapteeni, Lundell varakapu ja Kovanakki varakapu. Annetaanko hei, kyllä Kovanakki pitää sen kapteeni. Seuralegenda norjalainen, varattu draftis nuoresta pitää. Mä otan nyt Sandi Pelikat Aan pois. Nyt otetaan, hei, Alexander Barkov. Uran viimeinen kausi. Nyt me tarvitaan Barkoville vähän johtajuutta tähän hommaan. 52 peliä viime kaudella muistaakseni voitettu. Joo, okei, no niin, hyvä. Sieltä oli hyvä.
Hyvä muistutus chatista. Eli kyllä mä uskon, että me vähintään saman verran voitetaan. Hove sinne ja tää Badher Loinen sinne, mikä onkaan. Ja otetaan, mä haluan puhua meidän kolmosparin pakeille vielä ihan sen takia, koska molemmat niistä oli vaan vasemman pakin, tiedätkö, paikalla. Tai niinku pelkkä vasen pakki pystyy pelaamaan, niin mä kysyn molemmilta, että pystyykö kumpikaan Forsling tai Hakansson niin pelaa oikeita pakkia. Hakansson ei pysty. Jos kumpikaan ei halua pelaa sitä, mä silti peluutan, vaan kolmosparia tolleen, vaikka siellä on 2 vasenta pakkia, ja katsotaan sitten, miten ne pelaisi kimpassa. Pelaaminen kaukalossa, pelipaikka. Mitäs vanha Forsling? Vanhalla iällä oikeaseen pakki. Kato, on se. Forsling haluaa voittaa. Ihana nähdä Forsling, just näin. Tämmöstä niinku johtajuutta mä haluan nähdä tästä joukkueesta. Haluatko Hämeenahon nimmari? No ei nyt niin paljon kiinnostaa, jos rehellisiä ollaan. YV. Ehkä joku päivä sitten, jos rupeaa tehoa tulee. Pettersson, Lundell, Raymond, Sandipellikka, Lekkerimäki. Kovanakki tarvitaan ykkösYVlle. Mä laitan nämä YVt vielä kuntoon. Joo, laitetaan tuon sama ykkösYV. Ja sitten laitetaanko Konsta Helenius ykkösYVlle jopa? Oisko siinä niin? Konsta tohon noin Pellikan kanssa. Aika kiva. Sitten on Barkov, Edvinsson. Ketäs me laitetaan? Sitten kakkosYVlle. Laitetaan Lundell, Barkov, vanha Florida-duo sinne. Ja sitten tarvii Raitin kudin tänne. Kuka meillä on Raitin kuti? Raymond ja Helenius pelaa ykkösYV. Kaikki mun Raitin kudit pelaa ykkösYVtä. Pirjeta! Lasse Pirjeta! Joo, siinä nuori Lasse siihen. Edvinsson pyörittää viivas. Edvinsson ei välttis ole paras tohon viivaan. Mä melkein laittaisin Piiparisa itse asiassa mieluummin tohon viivaan. Näin. Oisko siinä? Ja nimmareiskin on silleen, en mä vaan halua jonkun nimmarin. Mä haluan tiedätkö nähdä, kun joku laittaa sen nimmarin. Jos se on jossain paperilla. Tietenkin, eihän mä oon nähnyt, kun Matthews laittaa tuohon pelipaitaan nimmarin. Mutta pelipaidassa on ehkä vähän eri asia. Mutta sieltä se on niinku hienompaa, jos sä oot nimmarit, sä saat niinku ite sen. Tiedätkö, siinähän on niinku se fiilis. Fiilis mun mielestä siinä. Eli Piiparinen ja... Kukas hyökkää meillä nyt on? Meillä on aika hyökkääjä hevi tää YV. Meillä ei kato niin paljon hyviä noita kiekollisia pakkeja kuitenkaan. Laitaanko Lekkerimäki? Se on tarkka lauko. Yleensä kannattaa olla 1 sniperi YVllä. Ja siinä on meidän kakkos-YV. Yleensä noi AVt on aika hyviä. Ihan defaulttina. Viime kauden default AV, niin me oltiin runkosarjan ykkösinä. Noniin, ja sit mennään simuloimaan. Nyt nähdään sitten, miten suht samalla joukkueella kuin 8 kaudella niin menestytään. Ja Barkovin viimeinen kausi. Mä annan nyt johdon. No katsotaan mitä se sanoo. Mua kiinnostaa mitä coachi sanoo. Joukkue on tarpeeksi hyvä kilpailemaan kupista. Hyväksy. Me otetaan, mutta siis meillähän on coachi on ollut monta kautta sitä mieltä, että tämä joukkue on tarpeeksi hyvä kilpailemaan kupista. Ja se kertoo jotain. Se kyllä kertoo jotain, että meillä on odotuksia ja meidän joukkueen paperilla on kuitenkin sen verran hyvä, että tämä peli. Coachit odottaa, että me menestytään. Mainostusta. Joo, käytetään meidän extra budjetti. Hei, itse asiassa me tarvitaan areenan toimintoihin maksimit. Meillä on aina siis kaikki paskana tuolla meidän kotihallissa. Otetaanko vähemmän? Kyllä jengi nyt tietää tässä vaiheessa. Laitetaan mainostuksi minimiin. Kyllä jengi tietää, kuka Pohjoismaat on. Jengi osaa hallille muutenkin. Mä otan kaikki mahdollinen tonne areenan päivityksiin. Areena ei ole nimittäin kauheasti päivitelty. Voidaan sitten jossain vaiheessa kautta käydä ne areenan jutut läpi. Noniin. Mut nyt mä haluan nähdä, miten tää kausi tästä lähtee. Ja kyllä te tiedätte, että GM Tammenpää ei pelkää tehdä isoja moveja, jos siihen tulee tarvetta. Eikä kannattaa sanoa harjoituskausi jutussa vaikka YV. No joo, nyt meni ohi. Ei annettu mitään fokusta joukkueelle ennen kauden alkuun, mihin pitäisi keskittyä. Mutta mä luotan, että joukkue viime kauden jälkeen ne tietää, mitä tehdä. They know what they're doing. Ensimmäinen kerta, kun Pohjoismaat pääsi pudotuspeleihin. Kirvelevä toisen kierroksen tappio. Ja nyt miehet on tänne takaisin. Hyvin menee, Miska. Mitäs sinne? Alright, 1 ja 3 kauden startti. 1 voitto, 4 Hei. Noniin, 1 voitto, 5 häviöä. Hei, noniin. Ai, mulla on loukit päällä muuten. Okei, toi on muuten, nyt pitää muistaa toi. 1 ja 6 kauden startti. Okei. Nyt oli muuten...
Oliko huonoin kauden alku, mitä meillä on ollut koko franchisessa? Ei nyt ylireagoida vasta kauden startti, mutta kyllä niin kuin... ei noilla. Anna 20 peliä aikaa. En mä kyllä 1 ja 5 startin jälkeen, niin... Tai anteeksi, 1 ja 6 startin jälkeen, niin anna. Kuka ei suorita? Helenius on -7. Se on se kakkoskenttä. Vanha Barkov ei riitä. 0+1 kolmosessa. Noniin. Jes. Kyllä heti pieniä muutoksia tarvitaan tähän näin. Näittekö, me tehtiin 1,3 maalia per peli. Me ei tehdä maaleja, ja nyt me päästetäänkin aika paljon. Noniin, mä laitan Elias Petterssonin nyt kakkoskenttää. Okei, mä teen, itse asiassa, no joo. Mä haluan kakkoskentästä vaan paremman. Sitten mä laitan Lasse Pirjatan tohon kakkoseen, vaikka se on -1, mutta kun se kakkoskenttä pelaa niin huonosti, että ei se nyt kauheasti voi tosta huonontua. Ja sitten mä laitan Petterssonin tohon, että saisi vähän niinku semmoista ehkä balanssia noihin hyökkäyskenttiin. Kun meidän kakkoskenttä ei ole nyt niin vahva, niin ehkä se Pettersson, joka viime kausin on ollut meidän paras pistemies, niin pystyisi jopa parantamaan sitä peliä siinä. Heti voitettiin uusilla koko ketjuilla ja hävittiin Vancouverille. Paha Vancouver-häviö, viime kauden finaali, tai toisen rundin revanssi siis. Tutko harpumaan NHL27? Katsotaan. Yleensä mä EA:lta on saanut jotain koodeja siihen NRin alkuun. No niin, Edmontonistahan on lopettanut McDavidin ja Draisaitlin. Ne ei pitäisi olla enää mikään uhka meidän divisioonassa. Hei, taas 3 häviöä putkeen. Gustav Forsling haluaa keskustella mun kanssa. Koin olevani valmis ottamaan tämän uuden haasteen vastaan. Okei, ainakin Forslingi tykkää pelastaa oikeat pakkia. Toi oli hyvä. Se oli 4. Helenius, joka oli -7. Oliko väärä Helenius, mitä mä katsoin? Hei, nyt me ei 40 ja 3, 50 ja 3. Mennään vähän enemmän eteenpäin. Kyllä me nyt vähän enemmän voitetaan näitä matseja. Viimeiseen 3 peliin 2 voittoa. Florida vastassa 3-2 häviö. Meidän pitää ruveta voittaa hei chatti nyt näitä pelejä. Ei. Me ei ole missään nimessä playoff-tahdissa tällä hetkellä. 6, 12 ja 15. 21 peliin 6 voittoa. Me ollaan koko liigan hännillä. Chatti koko liigan hännillä. Ei. Mitä? Hei, mut uusi 1 muuten toimii. Kovanakki, Raymond ja Lundell. Herra jestas. Nytkö se Kovanakki nousee muuten sille huippulevelille, mitä me ollaan odotettu sieltä? Yhden selkeähän se on voittanut, mutta nyt oikeesti äijä. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Ei oo Pasi aika. Nyt ois Pasin aika. Höpö Joel, iso kiitos 2 eurosta. Nyt ei katsota mitään paseja vielä. Helenius -5. Barkova, Lekkerimäki, Lasse Pirjata -9. Ei vaan. Miten meidän maalivahit? Sitten maalivahdit, Vinni. No veskarit. Veskarit pelaa vielä hyvin tilastoilta. Ei oo edes veskareista kiinni. Mutta tää on jännä. Meillä on suht sama joukko, joka pääsi viime vuonna toiselle kierrokselle. Nyt joku tässä on oudosti nyt. Mä laitan Barkovin takas tohon. Mä laitan Berggrenin. Mä laitan Berggrenin 3. Ehkä nuori Lasse nyt ei ole valmis tähän rooliin. 4 maalia -9 21 peliin. Joo. Me otetaan sieltä. Mitäs Samuel Helenius? Samuel Helenius on 4-kentässä -10. Noniin. Eli me vaihdetaan Samuel Helenius 4-kentästä pois. Meillä oli toistakin äijää täällä. Meillä on Nils Battersson 4-kentän roolilla. Tää oli joku norjalainen pelirakentaja, ruotsalainen. Me voitais se nostaa. Ilari Mäkinen, Työmyyrä, jos me halutaan Työmyyrää. Joo, Työmyyrä voisi melkein olla kyllä parempi kuin pelirakentaja. Se on tehnyt enemmän tehoja vielä AHL. Nostetaan Mäkinen. Annetaan Mäkiselle chanssi. Kato vaihtomarkkinat, olisi parannusta. Joo, mä haluan vielä katsoa vähän aikaa, että miten tää meidän nykyrosteri ilman niinku tradeja niin pärjää vaan pienillä ketjumuutoksissa. Joskus se on semmoisesta pienistä jutuista kiinni. Eli mä otan nyt tän Työmyyrä Mäkisen tänne näin. Ehkä se vähän parantaa tätä tekemistä. Pirjata Olsen, Mäkinen. Sitten mä laitan Edvinsson ja Josefssonin väärinpäin. Tää on yksi juttu, mitä mä oon tehnyt koko franchisein välillä. Että välillä Josefsson ykkösessä, välillä Edvinsson. Katsotaan, miten lähtee siitä sitten rullaamaan.
Noniin, Mestisveskari maalissa. Mitä jengi selittää nyt? ei oo tässä Seivis Fred, semmonen Mestisveskari. Jengi antaa vaan siimaa muille. Niin, just näin. Noniin, ja heti voitettiin ketjumuutoksia 3-1. Ja 2 voittoa putkea ketjumuutoksia. Kyllä tää jengi tulee vielä. Tää on vaan, viime kausi oli eka kausi pitkään aikaan. No itse asiassa viime kaudellakin me aloitettiin huonosti, hei. Tää vähän niinku koko tämän franchise me ollaan oltu hidas aloitus täällä Euroopassa aina. Toronto voitettiin 3-1, Calgary 11-15-3. Tää on vaan kun vähän pudotaan tässä alussa tänne pohjalle heti, niin sit meidän pitää vaan ottaa niitä isoja voittoputkia, jos me halutaan nousta. Kato, ei näillä. Tossa taas 4 peliä putkea hävittäen, kun voitettiin Philly. Seuraavan kerran, kun me hävitään 2 peliä putkeen, niin mä otan simulaation pois. 12, 18 ja 4. New York Islanders. Voitto, noni, Utah. Edelleen seuraavan kerran, kun me hävitään 2 peliä putkeen. Vielä ollaan voitettu silleen, ettei hävitä kuin yksi peli. Lisää vaan Vegas, Detroit, Carolina vasta seuraavaksi. Vegas häviö, Detroit, noniin, sieltä tuli 2 häviöä putkea. Ja itse asiassa 3 häviöä putkea, kun mentiin liigaan. Noniin. Voi. Tehtyjen maalinkin ylivoima on liigan 32. YV on liigan häntää. Siis puolustus toimii ja hyökkäys ei. Tää on siis samaa roskaa, mitä viime kaudella. Mutta mitä meidän hyökkäykselle on tapahtunut? No niin, mennään kattoo vaihettavia pelaajia. Toiseksi viimeinen kausi ja tämmönen katastrofi. Oisko täällä ketään semmoista pohjoismaalaista, joka voisi pelastaa tätä meidän hommaa? Täällä olisi Oscar Fisker, Mölgardi, sentteri. Siellä olisi pohjoismaalainen. Me tarvitaan vähän isompaa asetta nyt tähän näin. Eikö niin tarvitakin? Miten tää on mahdollista? Siis viime kaudella 52 voittoa runkosarjassa. Mä edelleen uskon, jos mun pitäisi edelleen betsata, niin kyllä me päästään playoffeihin. Luottakaa siihen, luottakaa. Tää on huono startti vaan. Nyt me tarvittais kyllä joku. Semmonen, tiedätkö, jos me nähdään täällä joku semmonen pohjoismaalainen, joka voisi auttaa tätä joukkuetta, niin se kyllä saman tien tulisi silmään. Kukas sä oot? Maalivahti. Me ei kyllä tarvita maalivahteja, toi on kanadalainen kaveri muutenkin. Askarovi, Skinneri, Litsteeni. Täällä olisi pakki. Jos me haluttais puolustukseen, plussa pelaaja. Oliko se Lundqvistikin vaan niin iso osa tätä mun joukkuetta? Katsotaan tää ja Lindsteeni. Se tienaa 6 milliä per vuosi. En mä voi maksaa 6 milliä per vuosi. Meillä on muutenkin niin isoja palkkakatto-ongelmia. Winnipeg, Jets, Kyle Connor. Mennään kattoo tää häntä vielä tätä toisesta. Knightti. Ei oo ketään pohjoismaalaisia saatavilla. Vaskarov, Halliday. Huonolta näyttää Rasmusen maalitykki. Pienellä diilillä. Ei kun niin, tää oli kanadalainen. Tää on aina se äijä, jonka mä sekoitan ruotsalaiseen. Ei ollut ketään semmosia pelastavia enkeleitä tuolla myynnissä muilla joukkueilla. Ei meidän mitenkään pitäisi olla niinku NRin 31. Niinku toiseksi huono joukkue hyökkäyspäähän. Mut ykkösketju toimii. Miten me nyt saadaan rakennettua? Ehkä sitä meidän kakkoskenttä. Kato, Barkov 12 pistettä. Pettersson 20 pistettä. Kakkoskenttä ei toimi ollenkaan, mutta ainakin ne on plussalla nyt. Jos mä nostan Berggrenin kakkoseen, yritän jotain. Ehkä mä voisin Kovanakkia kokeilla kakkosessa, mutta kun se on ollut hyvä tossa ykkösessäkin ylivoimakuntoa. Hei mä laitan nyt parhaat ketjut. Mä tein äsken sen oman YVn, se ei toiminut. Mä menen coachin YVllä nyt. Se laittaa Lekkerimäkeen ykkösYVlle, Lundeliin sinne. Niin Kovanakkia kakkosYVlle. Me kokeillaan sitä, koska toi mun oma YV ei toimi. Pitäisikö mun kokeilla coachin parhaita kenttiä? Coach halusi laittaa Barkovin laitaa ja Kovanakin kakkoseen. Kokeillaan hei. Kokeillaan coachin parhaita kenttiä. Nyt katsotaan mitä tapahtuu. Joka ikinen äijä nyt! Joo, kokeillaan mitä tapahtuu coachin parhaita. Ei ainakaan huonompi Antakaa kommentti. kun Eki Kekäläinen kokkaa. Just näin toitsaa. Iso kiitos 250 sentistä. Onko luottoa? Coachi haluaa laittaa Gustav Forslingin kakkoseen. Okei, kokeillaan hei. Kokeillaan. Ehkä coach nyt tietää jotain, mitä mä en tiedä, ja se haluaa laittaa ton Barkovin tonne laitaan ja Kovanakin kakkoseen. Testataan. Ei, me ei voida voittaa vähemmän pelejä, mitä me ollaan hävitty. 14, 22 ja 4.
Tää on kyllä, me ollaan aika kaukana jo. Kuinka kauan meillä on playoff-paikkaa tästä? Varma playoff-paikka, Calgary 44 pistettä. Meillä on 32, puolesvälis kautta melkein ollaan. No, 12 pistettä. Jos me ruvetaan pelejä voittaa, niin kyllä se siitä. Okei, trade deadlineille. Jos tää joukko ei voita, niin sitten trade deadlineille on pakko keksiä jotain. Hei, mä muuten käytän nyt tämän tilaisuuden hyväkseen. Nyt muuten tässä kohtaa. Hävitti muuten eka peli coachin kentillä, niin 5-1. Ei taida coachin kentät kyllä. Ne ei taida mennä, ei taida olla kauhean hyvät. Mutta meillä tarvii muutama iso pelaaja sopimukseen ensi kaudella. Esimerkiksi Edvinsson. Niin solmitaan nää nyt, kun joukko ei suorita. Me saadaan nää vähän halvemmalla. Edvinsson. Kyllä mä edelleen luotan, että Edvinssonilla ja Josefssonilla ja noilla meidän pakeilla, niin mehän ei päästetä maaleja. Ei ole pakistosta kiinni. Missään nimessä. Edvinssonille 9,5 milliä. Toi on mun mielestä aika hyvä diili. Se ei ole kiinnostunut sopimuksesta, mutta miettii tarjousta. Okei. Selkeä. Elias Pettersson. Halutaan, että jatkaa. Jos me saadaan Pettersson jatkettua 10, niin mun mielestä se on ihan ok. 89, se on kyllä pudonnut vähän tossa. Ai. Se on pudonnut vähän trade-arvossa, tai kokonaisuudessa, mutta ei mitään. Petterssonillekin, laitetaanko 9 milliä? Otetaan, mun mielestä nämä on hyviä diilejä ton tason ukoista. Kokeillaan tarjota 9, saadaan se halvemmalla. Me saadaan nämä ukot nyt halvemmalla, kun jengi ei pärjää. Anton Lundell edelleen 3 milliä, mutta en mä voi kaikilla antaa tätä no trade clausea. Lundellille mä en anna kyllä 9 milliä. No ei se kyllä enempää voi pyytää. Joo. Ei mietitty Lundellia vielä. Mennään vähän eteenpäin. Hello Andrew. What are you saying? I'm speaking Finnish, my friend. Great language. Suomi perkele saatana. Noniin. Ja sieltä... Okei, hei. Edvinsson hyväksyi 9,5 milliä. Ja Pettersson hyväksyy 9. Me saatiin aika halvalla nyt jatkodiilit. Ja me hävittiin 4 peliä putkeen. No niin, coachi hei. Muistakaa hei, että meillä on meidän ykköspikkikin. Siis ihan oikeesti. Oh my god. I miss your old videos. I appreciate it. Noniin, nyt ei... Kovanakki ei tästä ei tule yhtään mitään. Pettersson on pudonnut 88. Siis ei herran jumala, kun pelaajat vaan putoo. Mulla laitan Lundelin 2 keskelle, sitä mä en oo testannut vielä. Voi. Mä laitan tän Mäkisen nyt takas 4. Olsen, Pirjeta, Lekkerimäki, Bekreeni, Barkov, Elenius Lundell. Kun meillä puuttuu se 1 top 6, siis se on siis aivan täsmälleen oikeassa oli toi apulais GM. Mä kokeilen Bekreeniä 2, sitä mä en oo kokeillut vielä. Ehkä se voi pelastaa. Tai itse asiassa Lekkerimäkiä. Kokeillaan Lekkerimäkiä. Se osaa pelaa keskellä. Laitetaan se keskelle, koska Lundell on ainoa. Ja Konsta Helenius. Itse asiassa Konsta Helenius keskelle. Testataan tätä. Näin pieniä muutoksia. Sitten Josefsson. Forsling menee nyt takas sinne 3. pariin. Ja let's see. Let's see. Noniin, sit mennään. Trade deadlineille. Jos tää joukko nyt ruvetaan voittaa enemmän pelejä, niin sit me vaan myydään tää oikeastaan 9 kausi. Ja... Niin, katsotaan muuten varausluokka. Miltä se näyttää? Onko siellä kärjessä ketään? Täällä on varma eliittipelaaja, Santavuori. Jos me saatais top 5 pikkiä, me saadaan eliittipelaaja sieltä. Lasse Santavuori, Pori Ässistä. GM-epätoivoisuus näkyy kuuhun asti. No niin, no vähän kun meillä on niin tiukkaa ton palkkakaton kanssa. Mä en oikein tiedä, mitä moveja me tässä vaiheessa voidaan tehdä. Mä nyt menen trade deadlineille ja sitten me katsotaan mikä tilanne. Just nyt pitää ruveta voittaa paljon enemmän matseja kuin hävitään, jos me halutaan playoffeihin. Sieltä tuli nyt 4 peliä 3 voittoa. Ja sit taas jatkoaika häviö. Mutta ei tää joukkue nyt palasi takas siihen samaan vanhaan, mitä se oli ennen viime kautta, eli runkosarja pettymykseen. Ainakin nyt vaikuttaa siltä. 21, 31 ja 6. Ei herranjumala. Toronto sieltä. Calgary. Mitä keksii? Ei. New York Rangers. Ja Winnipeg. Vielä on toi Colorado-matsi. Voidaan siihen paussata. Noin. 24, 32 ja 6. Mikä täällä on tilanne? Me pikkasen enemmän voitettiin tossa matseja, mutta ei riitä. Meillä on vähän noussut noi tilastot. Siis AV on melkein liigan parasta. Taisi mennä playoffit siinä. 24, 32 ja 6. No ei ole vielä ihan täysin, mutta aika lailla. 54, ei me ollaan kyllä. Kuinka kaukana me ollaan? 71 pistettä tarvitaan playoffeihin, meillä on 54.
eihän me ollaan koko lännen hännillä. Joo, tää live on tän kauden. Ei voi olla ei mitään sauma. Nyt on nyt chatti. Viimeiselle kaudelle paniikkimyynti. Nyt meidän pitää rakentaa siihen viimeiseen kauteen. Me voidaan yrittää ottaa se top 5 eurooppalainen pelaaja sieltä, eikö niin? Ja nyt vaan niin kuin... Nyt mitä me tehdään, chatti? Nyt tehdään isoja muutoksia vikalle kaudelle. Ei tää joukkue nyt... Ketä me yritetään vaihtaa lihoiksi? Kovan Akilla, meidän huippusentterillä. Silloin se saadaan joukkojen sydän. Joukkojen kapteeni. En mä tiedä, lähdekö me sitä muuttaa. Barkov on liian vanha. Mä oon pahoillani Alexander Barkov. Sun viimeisestä kaudesta on tulossa aivan täys katastrofi. Barkov on tehnyt 22 peliä saman verran pistettyä niin kuin viime kaudella 20. Vinni pois maalista. Mut kattokaa Vinniä. Kattokaa. Tsekatkaa Vinniä. Siis viime kaudella 9 oli ihan Vesna-huntissa ja nyt 9-1-7. Me tarvitaan hyökkääjiä. Siis hyökkääjiä tarvitaan. Mä mietin melkein, että pitäisikö meidän vaihtaa joku meidän pakki. Meillä on 3 90 pakkia. Pitäisikö joku näistä laittaa lihoiksi huippuhyökkääjä? Ehkä se olisi se pelimuovi, mitä Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Anteeksi. Tää on tätä, kun päästetään Pesonen puikkoihin. Pasi-tiimi. Mä oon yrittänyt sitä Pasia ei mennyt. Haluatteko te oikeesti, että NHL 27 franchise päättyy siihen, kun me otetaan joku helvetin Pasi tänne joukkueeseen? Siis ihan ei jengi oikeesti. Oi, meneekö tää nyt niin meemeilyksi? Pasi siis tää on se, jos et oo seurannut tätä franchisea, niin tän jengi haluu. Pasi Heino. Tehnyt 50 pistettä joka kausi. Tää on joku franchise-suomalainen maalitykki. Saatais ainakin se maalitykki. Hei, 24 maalia tällä kaudella. 88 overall ei nouse yhtään mihinkään. Mut siis jos me halutaan sen, niin meidän pitäisi vaihtaa Kovanakki siihen. No Pasi, no cap. Muistaaksä viime kaudella, että me yritettiin antaa Pasista Kovanakki ja sit joku 1 miljoona assettia siihen päälle. Ja ne ei hyväksynyt sitä, kun meillä oli niinku aivan kriisi päällä. Mut sit Kovanakki sai pelattua meidät playoffeihin ja homma muuttui. Se on paskas tiivis. No niin. 7. Se tarvii uuden soppari ensi kauden jälkeen. Pasi. Hei, silloin tehty joku diili tän jälkeen. Näeks mä paljon? Mä en näe paljon, minkä diili se on tehnyt. Mä en näe, minkä diili se on tehnyt. Sillä on joku 20 miljoonan soppari siellä taustalla. Oikein, jengi on kyllä huutanut Pasia niinku jo niin monta kautta, että mä luulen... Jengi ei arvosta Kovanakkia seuralegendolla. Ei vaan arvostaa. Siis ihan käsittämätöntä chatti. Aivan käsittämätöntä. Mä näen täältä muuta muiden jengien sopparit. Nice. San Jose Sharks. Pasilla. Millainen diili Pasilla on? 13 milliä! Ei herran jumala. Pasi saa mitä pyytää. No niin, Pasi jengi. Katsotaan mitä te sanotte. Chatissa on just nyt äänestys päällä. Mut Kovanakki ei oo kyllä saanut meille menestystä, mutta se on, me voitais vaihtaa se nyt päittäin. Kovanakin trade-arvo on tällä hetkellä isompi kuin Pasilla. Vuodessa on paljon tapahtunut. Olisiko San Jose vuosi sitten kannattanut hyväksyä se diili? San Jose on muuten playoff-paikalla. Onko Pasi jopa voittava pelaaja? Pehmeä Pasi jengi, ei voi huonommin enää mennä. Se on kyllä totta. Me ollaan siis vitoskaudesta eteenpäin, niin mun mielestä meillä on ollut Stanley Cup-jengiä. Tässä ei ollut mitään järkeä. Niin ehkä me nyt otetaan seuran legenda Kovanakki. Hei, nyt on surullinen hetki Kovanakki. Nyt on surullinen hetki. Nimittäin, siis mä fiilaan äijää. Sä oot ollut täällä. Valattiin suoraan pelsuista ykkösenä draftissa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kautta. Tää on 7. kausi Kovanakilla tässä joukkueessa. 7. kausi. Mutta ei yhdelläkään kaudella piste per peli. 1 selke. Pasi Heinoa halutaan joukkueeseen ja näin se vaan on. Näin se vaan on Kovanakki, Pasi Heino. nyt on Kovanakilla isompi vaihtoa. On surullinen hetki. En mä saa Pasia chatti, jos mä en vaiha sitä. Mä periaatteessa niin kun... No okei. Chatin mieliksi niin mä testaan.
Niin siis Kovanakki Heino, jos mä molemmat saisin pidettyä, niin se nyt olisi ihan sairas. Mutta en mä vaan niinku, tiedätkö, täällä on Josefson. Mun pitää antaa niinku puoli jengiä siitä. Mä annan Josefsonin ja sit mä annan kaikki nämä mun top 6 prospektit. Kaikki mun parhaat prospektit, mitä mulla on. Sitten mä voin, en mä nyt Edvinssonia siihen päälle voi antaa. Mä voin antaa vaikka tosta toi Vahalahti. Ei sääntöjä ei. Nyt te ette tunne mua, että luulette, että täällä rikotaan tää sääntöjä. Ei kyllä ihan todellakaan sääntöjä rikota. Saadaan syystäkin. Sääntö Suomi. Katsotaan kuinka kaukana noi esimerkiksi olisi tosta Pasista trade-arvossa. Eli joo, on vaan liian kaukana. Kyllä se on nyt semmonen juttu, hei chatti, että kova nakki. Nyt chatti saa mitä haluu. Pasi Heino sisään. Me otetaan... Yritetään saada joku täältä vielä. Täällä on joku Soijeri. Olisiko täällä ketään muita pohjoismaalaisia, joka voisi mahtua tähän jengiin? Kotsakovi. Miettikää, että me oltaisiin viime vuonna tehty tää trade silleen, että me oltaisiin annettu paljon enemmän tähän vielä. Mika Rynnäs, olisiko siinä? Me tarvittaisiin kyllä joku rosteripelaaja melkein. Täällä ei kyllä näytä olevan. Maiki. Tai kun ei tiedä näitä pelaajia enää, kun mennään 9 kaudella. Italialainen Soijeri. Pasi Heino. Kyllä se nyt on, että Pasi tulee. Halttunen ei oo täällä. Me otetaan vaikka tää Rynnäs tästä. M-Rynnäs. Näin. Heino ja Rynnäs. Kova nakki. Hyvästi kova nakki. Sä oot ollut ihana. Mä oon rakastanut äijää, mut ei se auta. Pasi Heino. Hylätty. Okei, me kokeillaan pelkkää Pasi kova nakki. Laitetaanko tää musa koko loppuliveksi? Aivan kauhea treini. Aivan hirvittävä. Tää oli paski treini, mitä mä oon ikinä tehnyt franchisessa. Ai niin, se oli numero 34. No hei Pasi nyt. Sä tuut suoraan koppiin ja otat sen A-rinta. Ei niinku... Nyt pitää suorittaa sitten. Ei auta. Pasi loppu franchiseksi. Ei jumalauta. Eka peli Pasin kanssa. Hävitään varmaan 12-0. On viimeinen vaihtopäivä ei edes nähty. Noniin. Ja vikat movit sitten. Easton Kovan on täällä. Stankoven, Roseni, Ravensburgen. Sebbe Aho. Sanonko vielä kerran? Sebbe Aho. Tietokone pääsi. Sebbe Aho. Muuten Draisaitl lopetti muuten viime jaksossa, mutta mä olin vahingossa simuloinut. Se ei ollut tallentanut niitä lopettamista yli, niin mä tämän jakson alussa mä simuloin uudestaan siihen, missä mä olin, niin Draisaitl ei tässä edes lopettanut. Sen takia Draisaitl on täällä, jos joku ihmettelee. McDavid kyllä vieläkin lopetti, eli tästä täällä on Martone, Evans. Toi Sebbe Aho kyllä kiinnostelis. Ei, älä edes kato. Älä kato mua, Pate! Ei pysty. Matias Maselli. Me tarvittais, tiedätkö, siis joku Maselli tienaa 2 milliä. Me tarvittais vaan joku, joka pystyy pelaamaan kakkoskentässä, tiedätkö. Niin Maselli ei tee kyllä mitään tehoja. Ei herranjumala. Mut Maselli ei niinku... Jos me saatais joku Maselli niinku tosi halvalla, niin mä pystyisin kyllä ottaa sen. Kun meillä on näitä top 6 hyökkäitä tässä ei nää kerkeä ensi kaudeksi, niin mä annan yhden Petterssonin tosta Masellista. Näin. Ja sit mä annan tyyliin... Mä otan täältä itelleni vaikka 2 tohon noin. Maselli, se on hyväksytty, yes. Mites se Aho? Sillä oli kyllä lauseke, mun mielestä se ei vaan suostunut. Sebbe Aho, kato. Joo, se ei suostu tulee tänne. Muuten kyllä Sebbe olisi ihana. No niin, Maselli tuli jengiin. Ja Maselli on mun kanssa saman lennolla. Nice. Pasi plus Laine ykkösen. Ei, mä otin Pasin teille. Mä en pysty Pateen. Mä en pysty. Ei enää, ei. Mä en pysty. Ei liikaa Patrick Lainetta mun franchise-modessa mun elämässä. Mä en halua. Kato, eka peli Pasinkaan 4-2 voitto. Mitä jos me Pasinkaan otetaan joku historian kovin nousu tähän jollain playoffeissa? Coach on laittaa Pasi Heinon laitaa. Pasi menee kyllä keskelle. Onko uusi 1 plus 5? Numero 34 Pasi Heino. Ei jumalauta. Tää on ihan vitsi. GM Tammenpäätä pidetään aivan vitsinä. Luostarinen pudonnut overallissa. Luostarinenkin voisi mennä kyllä 4 oikeasti pelaamaan. Kaveri saa mitään aikaa.
Oho, Lainen nyt. Mä tuun hulluksi oikeasti. Toi on ihan faktaa. Aramulseen, noniin. Ja Maselli tulee nyt tähän. Me solmitaan Maselli jollain pienellä diilillä ensi kaudeksi. Näin, Maselli. Otetaanko Maselli jopa 3? Laitetaan Barkovi. Barkovi menee 4, se ei saa mitään aikaa. Noin. Barkko voi jäähdytellä uransa loppuun. Se on tullut selkeästi jäähdyttele. Tuli vaan ottaa mut rahat kotiin, niin... Joo, ei. Ei yhtään mihinkään. Noniin, Josefsoni vielä tohon. Ja miksi toi Forslingi on oikeasti tossa? Näin. Pasi on hyvä jätkä, sen takia hyvät keviät joukkueet tovereille. Se on niin saatanan hyvä jätkä. Oh. Se viimeinen kausi, chatti. Siihen tää kaikki ratkee. Mitä me tehdään? Mitä me tehdään sille viimeiselle kaudelle? Meillä on nyt toi perkeleen Pasi tässä. Valitettavasti varmistit just, että Sharks ottaa 2 kannua Kovanakin kaatolta treidille. Jos ne voittaa, niin mä en jaksa. Kato, Pasinkaan 3 voittoa putkeen. Hetkinen. Voitetaan kaikki pelit jollain playoffeissa. Ei sentään. Joo, kyllä mä haluan nyt sen top 5 pikin vaan. Eikö niin? En mä nyt tahalleen rupea häviä pelejä enää. Tässä vaiheessa franchisea mä haluan, että mun pelaajat putoo overallissa. Mutta, tiedätkö en mä ehkä tässä vaiheessa niitä voittoakaan nyt toivo, koska meidän playoff-saumat niin näytti niin sen verran pieneltä, että... Mut me voitetaan enemmän pelejä Pasin kanssa. Chatti, mitä täällä tapahtuu? Siis, mehän saadaan meidän häviöt kiinni näissä voittoon. Mitä täällä tapahtuu? 12-4! Pittsburgh! Mitä? Missä häviöt on? 9-6! Monta peli? Mitä helvettiä? Florida! Monta peliä me voitettiin putkeen. Mitä tossa tapahtuu? What? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Me voittiin 10 peliä putkeen. Onko ensi kaudella mestaruus? Älä viitti. Mitä? Konsta Helenius joukkueen paras pistemies. Mut siis, joo, että me ihan turhaa nyt otettiin itsemme pois tuolta Tyynemeren hänniltä. Me menetettiin nyt kärkipikki takia, että Pasi laittoi kiekkoa häkkiä oikeasti. Koko lännessä me ollaan 15. Mitäs koko liigassa? Mikä pikki me saadaan draftiin? No sehän arvotaan, mutta katon nyt. 26. Meillä on jotkut niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Meillä on 8 parhaat otsit. Mennään tää live, kun me ei päästy playoffeihin, niin tehdään niin, että mennään tässä livessä toi drafti vielä. Ja sitten mennään, aloitetaan sit sopparivaiheessa sit se ensi kausi. Katsotaan nyt se Pasi. Pasi oli se ratkaisu. Siis jengi on puhunut mulle, että mä oon tarvinnut hyvän sniperin noihin kärkiketjuihin. Niin onko se nyt se, että Pasi... Mutta siis mä en jaksa chatti tätä 50 pisteen Pasia. Tän äijän te halusitte tänne. Siis kattokaa sen tehoja se uralla. 50, 50, 50. Joka kaus 50. Ykköseen. Mutta onko Pasi niin kuin joku absoluuttinen... Kuka... en mä tiedä. Joku Nobel Peace Winneri. Siis silleen niinku... niin helvetin hyvä jätkä vaan. Et nostaa niinku kopin kemiaa. Kaikki suorittaa paremmin Pasi ympärillä. Konsta Helenius meidän paras pistemies. Ehkä se Masellikin auttoi. Yhtäkkiä Barkovkin rupesi pelaamaan loppukaudesta. Pasille C-rintaa ensi kaudeksi. Pasillahan oli. Niin kattoo, mä lupaan teille, että Vancouver Canucks voittaa. Ei Vancouver, kun toi voittaa Stanley Cupin toi San Jose Sharks. Ei kun ne ei muuten päässyt playoffeihin. Joo, ne oli muuten 5. meidän divisioonassa. Joo, Pasilla on se 1 kausi jäljellä. Pasilla on numero 34. Pasilla on numero 34. Sehän meinaa nimenomaan sitä, että sen pitäisi tehdä joku 60 maalia kaudessa. 69 maalia, jos niinku pilkun tarkkoja tässä ollaan. Perkele, kun Matthews ei saanut sitä 70, se olisi ollut hieno. Katsotaan, kuinka voittaa kannuja. Katsotaan se meidän draftipikki. Hyvällä tuurilla me noustais. Mikä toi 10 ottelun voittoputki oli tossa lopussa? Siis mikä toi oli? Toi antoi mulle vähän nyt boostia tohon vikaan kauteen.
Tuli vaan striimiin, Pasi. No en mä Pasi. Chatti on Mä en tiedä mikä siinä Pasis nyt on. Tästä tuli chatin franchise. Mut jotain piti tehdä. Siis jotain piti tehdä, se on fakta. Ja joukkue voitti enemmän Pasin kanssa. Siis ei, joku juttu. Ehkä Kovanakki oli vaan niinku joukkuehengen pilaaja. Okei, mikä pikki me ollaan? 8. Me ei taideta saada sitä eliitti-eurooppalaista tosta noin. Noniin, katsotaan. Niin Ottava voitti Stanley Cupin. Joo, katsotaan kauden palkinnot nopeasti. Stanley Cup, Ottava Senators, President's Trophy, Anaheim Ducks, yksittäiset palkinnot. Artros Leo Carson. No niin, Carson pelaa niinku 18 millin diili, mitä se sai IRL:ssä. Daali voittanut 3 Norrista putkea, terve. Ja Lady Bing! Onko herrasmies? Onhan se letti takana, elämä edessä. Tommonen meksikolainen papi. On hyvä. Pikku Lady Bing siihen. Consmite Team Statsle. Vesna Blackwood. Siis tää on tää on vaikein nimi sanoa mulle NHL:ssä. Niinku Stutzle. Mä sanon niinku Stutzle, mutta mä tiedän, että se on niinku väärin. Oikeesti, nyt tarina tähän, kun mä näytän näitä. Mä olin 2022 siis NHL mediapäivässä silloin. Pelasin niissä MM-skaboissa niin tekemässä semmoista promoa. Mä pääsin pelaamaan montaa NHL-pelaajaa vastaan, mä oon puhunut tästä ennenkin. Mun piti aina esitellä kaikki, etu- ja sukunimi. Niin mä pelasin tätä Stutzlea vastaan. Niin sitten mä en vittinyt sanoa sen sukunimen. Mä vaan sanoin, I'm here with Tim. ei kehannut. Kaveri mielessä, ei jumalautaa! Tästä te halusitte luopua. Mä en ota mitään vastuuta tästä diilistä. En niinku yhtään vastuuta. Kovanakin toinen selkeä. Mä en jaksa. Ihan sama jengi ei voittanut. Oli varaustilaisuuteen. Niin, jengi aina sanoo, että mä oon niinku GM Pesonen. No mähän nyt on muuvin tein, että en mä nyt... Mä siirrän vastuu teille. Tää oli teidän perseilyt. Kovanakilla 2 selkeä. McKinnon lopettaa. Lopettiko? Ei vieläkään Barkov lopettanut. Eikö ollutkaan Barkovin viimeinen tanssi? Saadaanko vielä 1 tanssi Barkoville? Patelainen lopettaa. Kiitos. ei tarvi enää katsoa sitä siellä trade deadlinella. Noniin. Kovanakki voittaa palkintoja, Pasi voittaa sydämiä. Ai vitsi. Ollia. Hyvä tämmönen vanha liito tunnin franchise-jakso. Mulla oli viime äänärissä näitä. Noniin. 8 pikki. Ketä me saadaan? Simuloidaan 8 valintaa. Täällähän oli se joku eliittipelaaja. Eli se oli tää Santavuori. Se oli 79 overall. Okei, noniin. Katsotaan. 8 pikillä me voidaan ehkä saada joku. Hei, Hörnqvist. Onko Mats Hörnqvisti eliitti? Se on skautattu 3/4. Osuisko? Täällä on toinen eliitti. Ei vitsi, kun mulla ei nyt oo tehty niitä skauttauksia täyteen. Jompikumpi näistä on varmasti eliitti. Mä luotan Hörnqvistia. Me tarvitaan hyökkäjiä. Meillä on ne pakit jo. Yes! Se oli eliitti. Come on, Hörnqvisti. Noniin. Iso. Hei, tässä on meillä assetti. Tällä äijällä me saadaan joku stara nyt ensi kaudelle. Voitetaan se kannu. Pasin vierelle joku tutkapari. Hoida tässä jaksossa draftia sopimukset, niin ja ensi viikolla sitten loput. Aha, niinkö mennä? Mitä? Me ollaan kyllä tunti vedetty. Pitäisikö, että ensi jaksosta alkaa kausi? Mitä chatti haluu? No chatti nyt haluaa aina lisää, kun tää on kyllä mennyt tunni. Joo, annetaan. Ja sit jengi alussa, ne spoilaantuu, kun on lyhyt jakso, niin sit ne on silleen, että ei vitsi, ei tullut menestystä. Joo. Mennään vaan. Mennään siihen ensi kauden alkuun. Sitten mennään suoraan ensi kaudesta se. Ensi kauden alusta se, eli on sun fani. Kiitos Henna. Eli täällä on Tyrväinen. Jalokivi. Top 6 pieni. Otetaan näitä no niin, Jalokivi. En mä tiedä. Kun kyllä et se haluu mulle Jalokiven, niin otetaan se. Top 6 pieni on ihan ok. On sillä jotain arvoa. Onhan live. Onhan Muksun kanssa. On ollut kyllä paljon faneja. Upea nähdä. Eliitti Keränen. Top 4 pakki, top 4 pakki. Top 9 hyökkääjä on varma tuolta Pohjoismaista, top 9. Okei, mä otan vaan näitä parhaita potentiaaleja. Tää voi olla top 4 pakki kultainen, top 6. Okei.
Mitä tää on nyt? Sähän sanoit, että Pohjoismaa franchise on vika. Joo, vika tähän NRiin. Tässähän on, eihän mä saa, onko se julkaistu milloin uusi NRi tulee? Mut kuitenkin niin. Pikku tauko näistä franchiseistakin. Tässä on yli kuukauden breikin sit franchiseja. Ennen uutta NRiä. Ei makiaa mahan täydeltä. Tulee kyllä muuta kontsaa. Eikä pelaa kanavalle tai tänne, mutta tulee kyllä muuta kontsaa. Videot pyörii joka viikko. Mut mä luulen, että livei tulee varsinkin elokuussa sitten vähän vähemmän. Otetaan siitä top 9 hyökkää ja huomenna on se julkistustraileri. Jep, reagoidaan siihen kimpas. Kimpas täällä näin. Top 6 pakki. Viime vuonnahan peli tuli syyskuussa. Oliko? Mikä se nyt oli? Syyskuun aika alussa. Otetaan riskejä näiden elitein kanssa. Keränen voi olla eliitti. Katsotaan. No oli itse asiassa eliitti pieni. Keränen. Nice. Toi oli vitoskierroksella hyvä. Sitten tähän Määttänen top 6 hyökkäjä voi olla. Otetaan se. Näin. Sitten kutoskierrokselle. Voidaan huomenna puhua lisää sitä NHL 27. Ei nyt tässä lähetä siihen. Tanskalainen. Alin 6 hyökkää ja se ei ole kauhean hyvä. Noniin, mutta tää on viimeinen drafti. Onko Team Pohjoismaiden viimeinen draft pick? Koko franchise saatiin vedetty ilman, että mä treidasin yhtään draft pickia. Ja kyllähän tästä niin kuin, sanotaan, että 5 kauden jälkeen näytti, että kaikki näytti niin kirkkaalta. Ehkä sit siinä vaiheessa mä rupesin ehkä pikkasen liikaa niin kuin luulee, että jengi on parempi kuin oli ja rupesin treidaan niitä mun prospekteja ja näin. Mutta kyllä me ollaan aika hyvin varattu tässä franchisessa. Ja tää on opettanut mua sit tulevia franchiseja varten NHL 27, että pitää paremmin huolta noista draft-pikeistä. Me ollaan nimittäin noilla viimeisilläkin kierroksilla niin yllättävän hyvin saatu välillä jotain eliittipelaajia. Tai eliittipienipelaajia ja näin poispäin. Coachit. Mä edelleen luottaisin samoihin coacheihin, koska edelleen mulla on tää omistajatila. Meillä ei ole vaan budjettia palkkaa parempaa coachia. Meidän coachi on kehittynyt jo A-coachiksi. Ja ei vitsi se haluu pudua. Älä viitti. Coachi hei. Manta Devilsia. Oho. 2x 4.75. Okei. Ihan kelpo diili. Mä tykkään kyllä Mantästä pelaajana. Vähän vanhempi, mutta joo. Oli muuten ihan sairas hutisaikoina. Me tarvitaan muuten uusi coachi melkein. Mulla ei ole rahaa tähän coachiin. Mulla ei ole budjettia. Katsotaan, jos se haluaa pyydä ja jäädä tuolla mun budjetilla. Mut sit mä en saa kyllä apulaiscoachiakaan. Toi on kyllä vaikea. Toi on tosi vaikea. Hei, näinkö mä ihan oikein? Oliko siellä A- valmentajahenkilökunnassa? Meidän AHL-päävalmentaja A-. Oho! Nostetaanko Derek Tenel? Tehnyt kovaa duunia AHL:ssä. Jos nostetaan se hei, toihan voisi olla hyvä. Jumalauta. Richards. Se voi tulla NHL-apuvalmentaja. Joo, ehdottomasti hei. Ehdottomasti otetaan Tenel. Joo, nyt mä melkein toivon, että toi kova käy hyväksy. Mähän nostan vaan mun AHL-coachin tohon noin. Ei kun kato, kovas hyväksy. Okei, noni. No ei siinä sitten mitään. Mutta mä nostan. Joo, Richard ei hyväksy. Mutta nyt mä keksin, hei chatti. Ensi kaudeksi. Toihan on loistava. Koska meillä on AHL:ssä tommonen A-coachi, jolla on soppari jäljellä. Mä nostan tän äijän tohon NHL, eikö niin? Eli tää äijä voi erota valmentaja. Richard lähtee pois. Ja sitten mä nostan Tenelin NHL:n apuvalmentajaksi. Niin mulla on A- ja A-coach. Toi on ihan superhyvä. Mut nyt. Solmitaan jatkosopimuksia. Tää on viimeinen kerta nyt. Viimeiset hankinnat ennen sitä viimeistä 10 kautta. Mitä tähän tehdään? Raymond. Pasi Heino edelleen täällä. Uusi diili astuu voimaan. 13 milliä per vuosi. Meillä on palkkakatto on 20 miljoonaa. Ketkä tarvii sopimukset? Pettersson on pudonnut overallissa. Lucas Raymond, Pasi. Meillä ei ole yhtään niin kuin yli 90. 90 meillä on, mutta ei ole yli 90. Lundell haluaa sen diilin. Lundell pyytää vähemmän nyt kuin kesken kautta. Onneksi mä en antanut Lundellille sitä diiliä. Ja mä en anna lauseket Lundellille. 6,9 milliä 4 vuotta. Mä haluan, että mä pystyn vaihtamaan ton Lundellin, eikö niin? Matias Maselli. Haluu ison diili. Miten Maselli? Kun me otettiin Maselli jöngiin, niin me ruvettiin pärjäämään. 13 pistet 19 peliin plus 8. Kuule, mä luotan Matias Maselliin nyt. Vähän riskidiili ehkä, mutta Maselli on ollut hyvä. Tai oli hyvä ton viime kauden. Nyt luotetaan, että se jatkaa sit viimeiselle kaudelle.
hyvä teho. Et siihen 4,8 milliä. Sitten on Adam Ulseni. Mitäs se pelasi? Pitäisikö antaa Fudu? -11. Annetaan Ulsenin mennä. Annetaan Ulsenin vaan mennä. Mä otan ehkä kaiken mahdollisen palkkakaton. Mä uusitaan meidän neloskenttä. Neloskenttä ei ollut hyvä. Mutta Lasse pysyy. Lassella on kuitenkin potentiaalia vielä. Magnus Carlsson on jo 90. Tuleeko siitä mun nelosen sentteri? Terve. Se olisi aika hyvä. Alexander Barkovi. Otetaanko Scratchi-pelaajaksi vielä viimeiseksi vuodeksi? Onko missannut Pasi-treeni? Ota sä. Okei, 1 vuosi. Barkov haluaa tulla. Otetaan Barkov vielä. Ei toi voi olla Barkovin uran viimeinen tanssi. Last dance. Näin. Mäkinen hyväksyy. Sitten tulee Inkinen. Tarjotaan näihin. Leijona, Niemi, Junnila. Hyvältä näyttää. Hornquisti. Tää on tää meidän draft-pikki. Voidaan solmia se heti. Me sit siirretään tää. Tää tulee olemaan meidän iso assetteinen ensi kautta. Siitä tradea me ei tulla tekemään tässä jaksossa. Otetaan RFA:na nää meidän, ettei luovuta asseteista ilmaiseksi. Ja onko täällä ketään hyviä potentiaaleja, jota voisi käyttää tradeissa? Top 9 pieni, ei sillä ole kyllä mitään. Top 9 pieni, eliitti pieni, näin. Okei, ja paljon meille jää sitä palkkakattoa sitten. Maalivahit, näillähän meillä on diili. Mä edelleen luotan kyllä Vinniin ja Kokko. Ne on ollut hyviä molemmat kaudet, kun ne on ollut täällä. Mulla on 11 miljoonaa chatti palkkakattoa tilaa nyt kesällä. Toi on loistava. Katsotaan ketä siellä on. Mitä muuvea saadaan? 13 millillä aikaiseksi. Kiinnitä vapaita pelaajia. Svesnikov on täällä. Nyt ei ole hyviä free agentteja nyt montaa. Ei ole yhtä hyvä free agent klassi kuin viime vuonna. Just kun meillä on palkkakatostila. Ei vitsi kun se on saksalainen. Jotenkin tuli aivosulku. Leon Draisaitl olisi tuolla. Toi olisi aika sairas, jos saisi Leonin vielä kaudeksi. Tuleeko chatilla ketään pohjoismaalaisia? Ei ole kyllä ketään. Simon Holmström Ruotsista. Roope Hintz, hei. Hintz 3. 58 pistet viime kaudella. Ihan super. Joo, Roope ehdottomasti jengi. Joo, ja semmonen hinta, että se hyväksyy. 2 vuotta 3,5. Se hyväksyy heti. Just näin. Yes, ja meillä on vielä 8 milliä palkkakattoa. Onko se Forslinginkaan hyvä sinne pakistoon sitten? Meidän pakisto on kyllä ihan jees. Ja voitettiin se 10 peliä oikeasti viime kaudella. Me saatais Liljegreeni. Oli potentiaalinen kiekollinen pakki silloin Torontossa. Saatais Liljegreeni. 34 pistet viime kaudella. Kyllä me käytetään tää meidän palkkakatto nyt vikalle kaudelle. Ihan väkisin. Otetaanko me hyökkää vielä vai otetaanko me lisäpakki? Siinä se kysymys tulee. Jos me otetaan pakki, me voitais melkein yrittää sitten treidata. Hei joo, meillä on 3 90 pakkia. Nyt mä teen chatti ison päätöksen. Meillä on menestytty meidän 3 90 overall pakin kanssa. Mä solmin Liljegreenin ja sitten ja mä yritän vaihtaa yhden niistä 90 overall pakeista. Alright, sillä mennään nyt. Eli Liljegreeni, olisiko 5 pistettä? Ei, katsotaan silleen, että se hyväksyy taas ihan varmasti. Se on kiinnostus seuraa iso, niin se pitäisi hyväksyä toi 6 milliä. Näin, Liljegren, se hyväksyy toi heti. Yes, ja hyväksyy tarjouksen. Meillä on vielä 3,6. Meillä on vielä lisää käyttävässä tossa noin. Ota Gameboard, mitä? Hermansson oli top 6 hyökkääjä. Suuri, olisi hyvä trade-assetti. Hermansson. Missä on Hermansson? Tossa. Ei, mutta se on lupa itse asiassa. Tämähän olisi hyvä. Elton Hermansson. Ruotsalainen. Tääkin on sniperi. Kun saa pelaa molempia laitoin 42 pistet viime kaudella. Jumalauta. Saisinko mä ton suoraan? Hermanssoni. 3,66. Nyt oli aivan sairas off-season. Nyt oli hyviä muuveja. Ja nyt me treidataan se meidän 1 pakki johonkin kärkihyökkääjä. Herra jestas, tarvitaanko me edes kärkihyökkääjä? Meillä on aika monta hyökkääjää nyt solmittu tosta noin. Onko nyt diilit? Ai että tulee hyvä tosta vikasta kaudesta. Detroitti. Mä katon nopeasti nää läpi. Jos täällä olisi joku semmonen äijä, joka iskee silmään. Nyt kyllä free agenteista just tuli lapa. Liljegren tuli lapaa. Ja Roope Hintz saati halvalla. Mikä toi äijän nimi oli? Hermanssoni. Ei Samuelssoni.
Vancouver. Joo. Ei näy. Öhkreeni. Liam Öhkreen. Ruotsista. Työmyyrä. Siinä olisi meille sentteri. 40 pistettä viime kaudella. Tarvitaanko me toisaalta? Yksi ei halua muuten edes tulla tänne. Me ei pystytä treidaa sitä. Joo, silloin oli tuo lauseke. Etsit taas kauppaa niistä sun pakeista. No voidaan itse asiassa tehdä näin. Mä olisin kyllä melkein nähdä paperilta joukkueen ehkä ennen kuin mä teen sen päätöksen vielä. Mut Josefsson ja Edvinsson meillä haluat tässä jengissä ikuisuuden. Josefssonilla kauppoja ei edes löydy. Simuloidaan tää off-season tästä. Mennään kauden alkuun. Katsotaan meidän joukkue. Lasse Pirjata on saanut vastauksen. Ai niin, meillä ei ole tarpeeksi. Sinulle palkkakatoilla resursseja vastaamaan tähän tarjoukseen. Hei, Lasse oli... Ai vitsi, tää on kyllä... Tilanne on ratkaistava nyt. Menikö se Lasse nyt sinne? Pirjata pihalle vaan. Niin. Ei se kyllä mahu. No joo. Me annet, okei, Lasse meni. Lasse ja hyvä assetti, se meni nyt pois. Antaa olla. Ihan sama. Ihan sama. Me saatiin hintsi, me saatiin kumppaneita. Pirjata nyt meni pihalle. Ja katsotaan nyt millainen joukkue meillä on tässä kauden alussa. Miltä näyttää? Pasin johdolla. Tulee ihan bangeri sit viimeisestä jaksosta. Mä luulen, että nyt meillä oli top 6 isoja ongelmia tossa viime kaudella. Eikö niin? Mut me saatiin hintsi, me saatiin parempaa syvyyttä nyt. Meillä on pakisto edelleen sama, joka on ollut kyllä hyvä. Petters, kun nyt on syvä joukkue. Nyt me ei lähdetty kärki edellä, nyt ollaan syvyys edellä. Nyt näyttää aika hyvältä jengi nimittäin. Hintsi, hei, no me tarvittais ehkä se yksi ykköshyökkäjä vielä. Vähän syvyyttä käytännössä voitais vaihtaa jonkin ykköskentän äijää. Mut toisaalta mä vähän tykkään tästä, että meillä on tämmönen syvä joukkue. Edvinsson pellikka. Piiparinenkin on noussut 86. Liljegren on nyt siellä kolmosparissa. Se on pudonnut muuten pari overallia kesästä. Se oli aika vanha jo 35. Magnus Carlson haluaa kentälle tarkkalaukojana. Vitsi se eliitti pieni nousee tuolta kuin hullu. Annetaanko Magnus Carlsonille paikka? Pitää kans miettiä mitä tehdään Magnuksen kanssa. Noniin, mut hei mä jätän jakson tähän. Nyt on hyvä paikka jättää jakso tähän. Ensi viikon keskiviikkona viimeinen jakso Team Pohjoismaan franchisea. Katsotaan tuleeko se Stanley Cup. Tässä on nyt aika muuttunut joukkue saatiin viimeiseksi kaudeksi. Ja mietitään vielä. Lähdetäänkö me tällä pakistolla, joka on ollut NHL parhaita viime kausina. Lähdetäänkö me tällä vielä vai yritetäänkö me treidaa joku pakki ja ehkä joku hyökkääjä vielä semmoiseen ykköskori hyökkääjä. Pasihan sitä pitäisi olla. Pasihan kehittyy koko ajan, se on huippupotentiaali. Mutta meillä ei ole tällä hetkellä yhtään yli 90 joukkueessa. Mutta tämä on kuitenkin joukkue, että tämä on niin syvä, että mä näen, että tämä voi menestyä tämä joukkue. Tämä on nimenomaan joukkue isolle jille. Ilman semmosia tähtiä. Jukka Jalosen leijona. Noniin, ei mitään. Hei, kiitos chatille, kun katoitte. Ja huomenna sitten kello 18 niin palataan ton NHL 27 julkaisutrailerin kanssa. Joten nähdään silloin. Tänään kanssa formula-videojakin pelaa kanavalle kello 18, jos kiinnostaa. Noniin, huomenna nähdään ensi viikon keskiviikkona. Jatkuu tää franchise. Kiitos paljon kaikille ja märä!